Salonen avaa. Happonen. Luoma löytyy. Ja Luoma pistää maalin. 0-1. Tulee heti sieltä ottelu alkuun, kun 28 sekuntia on vain pelattu, niin 0-1. Väinälä hakee Gutierrezin. Väinälä. Kylmälä. Ja Kylmälä pistää pallon maaliin. 1-1. Aleksi Kylmälä jatkaa. Tehokasta kärkeen. No, henkilökohtaiset pisteet ovat toisarvoisia, joukkueen menestys on tärkeämpi. Ja heti tulee tyly kuitti tuolle maalille. Nyt pelaa kyllä Vieska puolustus tuossa erittäin lepsosti. Ja sama Kastaron rajapotkua. Nyt pääsee Kylmälä sitten Happosta vastaan. Gutierrez tulee. Gutierrez on maalivahdin kanssa vastakkain. Ja Henri Gutierrez tasoittaa. Henri Gutierrez tuli kuin pikajuna sieltä ja saa upean syötön, pystyy tekemään Vieska-pelaajien maalintekoaikeita. Kyllä roppakaupalla tyhjäksi, nyt Gutierrez saa sitten sieltä Nelson Beilta syötön. Heti toimii tämä venezuelalais kaksikko. Upea syöttö siinä. Luoma ja Happonen Alastarolta, niin kyllä. Ja sitten pistää Aleksi Kylmälä erikoisten pomppujen jälkeen pallon maaliin. Oli itse sanomassa, että Salonen on kyllä ollut ehdottomasti kantavia voimia. Beijo. Pekonen vastasi Beijoa. Gutierrez. Ja siellä on oi mikä maalin värkkää nyt. Beijo, Gutierrez ja Pöyliö syöttelee tuossa kyllä aivan siksakkina kentällä. Ja nyt saa sitten Vieska tuossa riistettyä pallon. Väinälä. Oi, ja tulee vaarallinen. Siinä oli kyllä... Voisiko sanoa, että munaus tuo harhasyöttö ja näin pääsee kuelle, niin voi sanoa, että sitten tulee kyllä ultimaattisen jännittävä loppu vielä tässä pelissä. Ja Beijo tulee ja Nelson Beijo pistää hienon maalin. Nyt kun tämä mies on irti päästetty, niin tehoja alkaa näköjään syntyä. Ja Loposella ja Luomalla vähän. Ja sitten on Beijo yksi ja Beijo pistää pallon maaliin. Nelson Beijo Show, toteaa kenttäkuuluttaja Jesse Perttu, kun lukemat ovat nyt jo 7-3.